Anaze sumuja poppa kodi. Panna kodi. Mikä sana on? Vittu ennään. Tässä on ne kengän millä mä puhun ja vittu ennään. Oh my god guys, look at this security. So beautiful. Eli meillä on ilmastottia täällä tarjolla kaikki. Slim Lee! Nyt mä en tiedä, mitä korkin. Haluatko ilmastottia? Se on töissä. Mä oon vähän uudessa. Mutta nythän on viikonloppu. Niin, sanoppa muuta. Mutta hyvää työpäivää silti. Ole kaunis. Chillisti. Se oli kaunis. Hei, sä teet keskustassa noin, et sä voi tehdä poliisilaitoksen edessä tälleen. That beautiful woman, sä oot niin kaunis. Sit kun sä näet tän YouTube-videon, please hollaa mulle, laita mulle numero, tiiätsä. Sä oot nainen niin kaunis, toi vartija on mun tuleva wife. One is going to win! Mä nimi Suomen 69, you know who it is. Hello girls! Joo, tsekki. Ämpäri vedi, edi, täs eli skedi, medi. Eikä mä juoda viinaa pullo, eikä tää mistään pullaa kullo. Ei jaa, mut sanas saa, ei mitään selvä, ei jaa. Tässä on koko skuoni. Kuka sä oot? Rada. Okei, mikä sana on? Vittu ennään. Tässä on ne kengän, millä mä puhun ja vittu ennään. What's good? Okei, okay, kenen vuoro? Ja. Two, hi. 3, 2, 1, let's go! Rappa! No lupaa, tää vetä! Tää on omin maailmassa! Okei, kuuntelen. Ollaan nyt Myyrmäessä. Tiedät, Suomilla kotihuudella on paljon helpompi. Ja tässä on, miten te saatte löytää. Mukku hoiti meille. Let's go, Olli Augusti. Siinä. Rituaalipulko. Okei, täällä on menossa. Ei, rituaalipulko. Ei. Kerro niille. Pitää laittaa rituaalit kuntoon. Metsin vaan tuli vaan droppa. Jengi vaan kysy mun huudelle, et anna vaan olle ne freestyle droppa. Metsin vaan hyppää vaan bitin ja tiputtaa ihan vittu sairas settiin. Jengi vaan tätä, et mun kuva vittu mä otan kiinni vittu lehtiin. Nah, Mr. Really So Baby. Tiputa sen niinku 21 Savage on Olli Räkis. Ja jengi vaan tätä, et kun ne katto silmiin näkis, miten paukuis ne näkis. Olliko August! Tuli vaan tuli, tai jengi vaan ostaa vaan paskaks. Tiputa YouTube settiin ja Olli vaan panne mun rimelne raskaaks. Koska mä tuulin vaan tuulittaa vitun kova, what the fucking kova läp. Metsi ei flowsa pysy, kos mä oon niin high, etten osaa ees räppä. Ja jengi droppaa mulle biitti. Jengi kyselle mut what the fucking fiitti. Mä sanon vaan hella ho, hell no, Olli August on hell yo. Koska mä räppän vaan niinku mä oisin joku fucking elbow. Tiputtaa läppä ku alta fucking Conor McGregor. Olli August vaan tiputtaa setin ja tulista mä oon vaan tänne vaan elossa. Voitko vaihtaa biitti? Hyppä siihen ku sitin. Olli vaan August vaan jengi vaan tätä ne lake ku liitin. Okei. Tähän on Myyrmäki. Täällä heitetään ihan next levelin. Eli meitsi terveeset teille nyt aloittaa. Se on Olli August vittu. Tsekka mun YouTube, se elämäs valottaa. Tsekka Spotify, ota biisit haltuun. Suusho ulkona vittu tulta sekä kar YouTube. Ei mitään, nyt sinne meidän tykkää tämmösen läpi. Hallo, hä? Joo. Vallo, hä? Joo. Vallo, hä? Hei! Hei! Ты кто вообще? Ты чё думаешь, ты делаешь так, блин? Ты кто вообще? Саси хуй! Ты вообще саси хуй, блин! Я иду, туда я пойду, туда, давай. Инда, рэдам все харпи за... Men bir an daha farsi. Hey. İnci mi gel? Men ne mi işte ben? Ve presten beş kuğun ne? Nuda. Sahte bet. Davay. Bet. Davay. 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 Davay.
Davai! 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 Okei. Okay. Okay. Mas potenciaa. 10 sekunnin laine. Niin homeboy. Kaksi laine. Homeboy. Kaksi laine. Mutta joku sun kanssa paini. Ei. Janne, nakki, sito, tosi iso, kato, on nakki. Janne, nakki, Janne, nakki.